Onko se nyt lahja vai kunnia, kun me voidaan kuunnella, mitä toinen ihminen kokee, jos me kuunnellaan. Me ei aina tiedetä itsekään, mitä me tunnetaan, siksi me puhutaan psykiatreille ja koirille. Ja hevosille, niillä on isompi pää, sanotaan. Me voidaan kuunnella, mitä toinen tuntee. Ja me voidaan ymmärtää myös itseämmekin. Samalla, kun me kuunnellaan, mitä se ihminen tuntee. Koska me vaan niin kuin ollaan itsekin ihmisiä. Mä en tiedä itsestäni kaikkeen. Kuinka sä voisit tietää enemmän kuin minä, kun mä aamulla herään? Miten sä voisit tietää enemmän kuin minä, kun mä aamulla herra. Katson ulos ja mä ymmärrän enemmän, enemmän. Kun mä katson ulos, mä ymmärrän enemmän. Me voidaan. Me voidaan kuunnella toisia, jos ne tahtoo kertoo. Vaikkei me ymmärretä itseämmekään, me voidaan kuunnella, me voidaan.